Huhtikuussa 1961 neuvostoliittolainen Juri Gagarin teki ensimmäisen miehitetyn avaruuslennon. Neuvostoliiton lähteiden mukaan hänen sanotaan avaruudessa ollessaan sanoneen, en näe Jumalaa täällä ylhäällä. Noin 2 vuotta myöhemmin C.S. Lewis julkaisi oman vastauksensa tähän kritiikkiin. Hän sanoi näin. Venäläiset kuulemani mukaan ovat ilmoittaneet, etteivät ole löytäneet Jumalaa avaruudesta. Hän jatkoi, jos oletamme, että Jumala on, niin emme voi ajatella suhdettamme häneen olevan samanlainen kuin ensimmäisessä kerroksessa asuvalla on toisessa kerroksessa asuvaan. Et löydä Jumalaa nousemalla korkeammalle sinun tilassasi. Jos on Jumala, niin suhteemme häneen on enemmänkin sen kaltainen kuin Hamletilla on Shakespeareen. Ainut tapa, miten Hamlet voi koskaan tuntea Shakespearen on, jos Shakespeare kirjoittaa itsensä tarinaan. Nyt kuuntele nämä apostoli Johanneksen sanat. Alussa oli sana, sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Sana tuli lihaksi ja asui keskellämme. Joulun uskomaton uutinen on se, että Jeesuksessa Kristuksessa Jumala kirjoitti itsensä osaksi meidän tarinaa.